Okei. Pesästä ei ainakaan ole kyse. Seuraava biisi kertoo järjestäytyneestä rikollisuudesta, mutta ennen sitä mä haluaisin esitellä bändin jäsenet. Kitarassa meillä on Patrik Nikanne. Bassissa meillä on Joonas Valko. Rumpussa Olli Tuorela. Minä olen Robin Krautiainen. Biisin nimi on La Familia. Trust is everything. Open mouth and it wind up dead. You better not cross us. We'll hunt you down. We're the captain. Money is everything. Mr. Pain, I will break your leg. If you used to pay, we'll kill your family and friends. We're promising arms. We're back to the pound. With whispers to call us. Love me. Yeah.